Mikä on kun ei taidot riitä, mikä on kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, mihin koskaan ei kylvetty? Toissa vuonna ajattelin Lahteen matkustaa, siellä sitten pistää isot rahat poikimaan. Ideahan toiminut ei alun perinkään, ja toteutus jäi kesken kun jäi muuta miettimään. Viime vuonna päätin itseäni sivistää, nousin lentoon infon kultasiivin. No helmikuussa täytyi kurssikirjat hävittää, en jaksanutkaan perehtyä niihin. Mikä on kun ei taidot riitä, mikä on kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, mihin koskaan ei kylvetty? Viime viikon vietin enimmäkseen kotona, asioita hissukseen mä mietin. No hommat alkoi meikäläistä sitten kiinnostaa, turhaan jumitin mä jälleen.